Mun ensireaktiot McLarenin 2024 F1-autoa. McLaren tuli tänkaan vähän puskista, ja he julkaisi eilen kaikki kuvat tosta heidän tämän vuoden värityksestä, ilman mitään tapahtumia tai muita, eli eihän eilen ole vilaukselta näkee tämän, mutta nyt odotetaan vähän syvempi analyysi siihen, että mitä mieltä mä oon tästä. Musta oranssi, mun lempivärit, sattumoisin, aikas hauska juttu. Me ollaan päästy eroon siitä rumasta sinisestä, mikä mun mielestä matchannut tähän autoon yhtään, niin on erittäin tyytyväinen tähän. Toi on makea, että toi kuskien numerot niin on tuolla kromivärillä. Tää oli kuulemma jossain videoskin ehdin nähdä, että kuskit oli erikseen pyytänyt sitä, niin hyvä Lando ja Oscar, toi on todella hyvä lisää. Ja tässä sivuprofiilissa me nähdään todella siisti toi kaksi tommosta viivaa, ja siis tähän on tästä sivuprofiilista täys peilikuva heidän vanhaan legendaariseen valkopunaiseen väritykseen, joka me nähtiin McLarenilla 80- ja 90-luvuilla. On muuten hieno. Tää on mitä mä toivoin, että hän olisi tehnyt alusta alkaen jo pari vuotta sitten, silloin kun tuota mustaa alettiin tuomaan enemmän tähän autoon, niin oon erittäin tyytyväinen, vaikka totta kai oranssia sitä voisi olla paljon enemmän vielä. Ja mä toivoisin, että he kokeilisi jossain kohtaa vielä sitä, että se olisi oranssivalkoinen. Meillä taisi olla yhdessä kisaviikonlopussa viime vuonna sellainen auto, ja se oli ehdottomasti mun lemppari. Näistä hiilikuituautoista en oikein fiilaa, pois lukien Mersu. Se oli jotenkin onnistunut, kun kaikki oli mustaa. Nyt muuten tästä sivuprofiilista näkee tosi hyvin, toi Chrome-logo sopii niin paljon paremmin ja istuu tähän näin muihin väreihin ympärillä. Tässä kuvassa näyttää, että tuo Chromen logo on ihan normivalkoinen, mutta sitten noin kuljettajanumerot on kuitenkin sillä Chromilla. Miksei tuo Chromen logo on myös Chromilla? Chromi, oranssi. Se olisi niinku, se olisi unelma. Eli kaikki musta tässä autossa vaihdettaisiin Chromiin, niin sit siinä olisi mun unelma autoväritys. Ja se olisi ehkä mun lemppariauto silloin koskaan. Sopii värit sinne hyvin. Toi hyvä, että tossakin on pieni tommonen oranssi. Tässä on niinku oranssi ympäriinsä laitettu. Tuo hieno video. Ai että, kattokaa kun se pyörii. Sieltä vaan laitettiin heti liiveksi. Ensi fiilikset oikeastaan tästä, niin liikaa mustaa, mutta todella hyvä, että siinä on vain kahta väriä. Mun mielestä näissä F1-autoissa ei saisi olla enempää kuin kahta väriä. Niin kaksi semmoista pääväriä pitäisi aina löytyä joka mallista. Ja sitten jos on enemmän, niin sit se näyttää vähän sekavalta yleisesti. On todella siisti. Saavat pikkusen lisäpisteitä siitä, että on mun lempivärit käytössä, mutta nehän on ollut McLarenin nyt jo useamman vuoden. Mut joo, täydellinen parannus viime vuoteen. Eipä tässä oikeastaan muuta. Toivotaan, että viimeistään sääntömuutoksissa 2026, niin palataan takaisin siihen, että autot on oikeasti kokonaan maalattu, koska mun mielestä tämä hiilikuitujuttu vähän niin kuin pilaa tämän koko idean. Kerro kommenteissa, mitä tallijulkkaria sä otat eniten?